kirja. No niin, moikka. Vihreä mörkö painottaa blaster törppö. Kasta vitun boksi. Jessa kuoli siihen. Näin! Seems like Finland. Okkusentai. Täältä tulee Chris! Sulla on vaan perse. Siideri. Jätti kaukoputki. Harveli. Tää olis päivätönän. Perha ja paskahahmo. Slailla ei ollut mähinää. Muda. Ai juma mikä Erso. MLG. Tulee huutoa! Why do you have to be mad? Paskana! Oikee Reinhardt main. Se paksu. Erecting. Siitä vaan! Mä sain sen! Kalevi. Hakkaa kaikki! On vitun hot. No nyt! Elmättävän pitää olla. Mä yleensä tiedän kaikki. Käy minun kiinni! Runkannut karmelit. Siinä ne on! Senkin homessieni. Minä lennän polskin ja Blockbergin aivot. Valkosta paskaa. Reijon alfa. Pulloukko! Ei se mitään. Tyhmä. Ei mä kuoli! Olsenruk. Noin. Että... Vittu akka, me kauan! Villipossu. Kokkailun pari. Se on niin söpö! Tämä papyrus. Avaruusapina. Lentävä mammutti. 10 000. Hirmuinen rölli. Ei paska. Siellä on banaani! Pikkuäjiä possu. No kun se on ovi. Oi vittu kun au! Kahdelta haistelemaan sitä. Nyt niitä pentuja. Vuottalainen saunatonttu. Mä en todellakaan lennä. Yritettiin sinne murtautua. En ikinä sais! Ei! Ylitakertuva eukko. Minä näytän sulle. Tuletko vaimoksi? Sitäköhän herkkautta. Tonne tipahti. Liaa kuin hiiri. Ajatteko taita? Stripatava. Funkkaas tehosekottimeen. Musta tuntuu. Täällä ois pentu. Rasna ei voinut ajatella. Minun vähiten suosikkipeli. Tappakaa heidät! Kuoleman allas! Apua! Nyt on timanttiauto. Vittu. Ei se noin hauska juttu. Jättimäntä. Avaruuspaita! Vuoro haluaa vaan rikastua. Vittu kusipää! Tommoinen nainen! Vihertävä! Riskiltä. Mene ja tapa! Antaro! Bentlisen pain! Ausut alas! Häh? Vammainen? Voit 20 tonnia. Täneen! Vaihtokauppa! Haista home! Musta mies! Mä rakastan sua! Tää olet tyhmä. Suomi! Margariini takapuoli. Tää kun seksirobotti. Voitto kotiin. Minnehän meni? Ihmiset ei toimi noin. Mori. Tässä on tissit. Lol vitu paska housu. Fluttershy. Yeah. Poikin mersu. Mä joka päivä töitä teen. Eväät heiluu. Rahitombo. OMG rinse. Panee lammasta. Joulukalenteri luukku. Mulkku kaatanut kaikki. Vihreällä mennään. Paskin highlight intro ikinä. Se on kans pyssy. Mekahyppyre. Kotte täällä taas. Fossiili. Ällimonstereita. Sillalta alas. Kanumoja. Rakastan. Oro. Superpaska. Laskivihreä limppu. Sonic the Foodgehog. Rulee 3-4. Somebody. Rakkauden tunnelissa. Shoryuken. Mikäs vitu hamsteri? Cancelled. Rubiini on minun. Juukelis vitun puukelis. Ei kupissa. Sä kärsit. Tää on jonkun fetissi. Kukaan ei kuole! Ani on perkele! Pyöreä lehmä! Syöttää toi läski. Kello on turpaan ja se on täällä katolla! Mun mopo! Viimeisiä sanoja. Saatanan sijaa täytyy selvittää! Tajuatko ironian? Jäätelöä! Mitä helkutti? Kuka pisti pillit päälle? En sano yhtään mitään. Ei se ollut mun vibraattori! Rölli pääsiäismuna. Jensikin on tuuri! Tornado pyörän rumenia ole! Tää on niin paska! Tuli jääfysiika! Passuisaa. Mä menen hakemaan nyt kahvia. Älä oo tosissaan! Se on tuu perse! Se on sen talo. Hän ei näytä pitävän tästä sateen. Juha Varis on kadottanut hänen roppinaamariin. Pekoni jätkä! Se on kala. Perseessä. Se on mällimalja. Sutui hisemaan. Vittu mikä killi. Siellä on tulivuori. Isabelle, ei!
Vappustriimi! Alo kylmää! Ne voi kurkkia juutosia. Aseet käteen, perhe. Se on liian menaasinkaa. Oi! Hentai turpa! Rumia pehmoleluja! Kyllä siihen noin. Laki. Ole pieni pupu. Mitäs täällä tapahtuu? Karjalan paistia! Rauhallista runkkaamista. Katsokaa mikä muna! Onko siellä apinoita? Vapaan hävittäjä. Taas suisa! Se on vaan mies! Ystävyys voittaa. Möri ryömii vittu. Alko lyykekirja. Hytkykö joku hyytä? Ime persettäni! Vittu ninja tyttö. Selvä homma. Tekotissit! Mustaa magiaa. Tuo hammaspyörä ei Tää ei oo sitä miltä se näy. Yborginen ruomis. En ole kyllä yhtään mielissäni TikTokkiin. Tää on aivan paska tää peli. Topi ja Tessu kissa. Jäin aivan yksin. Maalareista tehokkain. Voi nyt vitun mamma. Heräts. Vaimoni. Mitä vittua sloi? Soka saa kyrpää. Tosi seksikäs. Ryppäillä. Jääkellari. Viemerisukeltaja vittu. Atena crazy bro. Taavi on tullut. Täällä on sörke. Tossa. Siellä on sliceri siellä lailla. Ei saa puhua savopur. Skiaisen se tuhoaa. Vittu se on jo pieni. Minä oon mitään ruumista nähnyt. Apuamme tarvitaan. Kultakarvanen haisuni. MC paska jätkä. Muuten shit vastuulla oli munaa kädessä. Ostasta tapsasta. D niinku daddy. Vapaa silinteri. Ehkä Vinssillä saa. Ei vittu! Tää taskussa. Reksitautiin! Parhaita paskaa. Psykoosi tuijotus. Ääs. Mahan pohjassa. 2 mummoa meni mansikkaan. Liha! Mitäs täältä löytyy? Murha. Tää sanot Mannerheim. Nojaa. Tuhnu. Ei muuten. Sileitä sipsiä. Kappu